pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. No niin, terve taas kaikille. Tässä on nyt vähän lohkoa purettu ja sylinterikantaa on purettu, että tavaraa alkaa tässä laatikoissa olemaan vähän enempi ja vähempi. Alkaa olla aika loppusuoralla nuo venttiilit. Tossa on, ei varmaan oikein saa tähän kamerakuvaa kovin selvästi, mutta aika syvällä alkaa olla nuo kaksi viimeistä sylinteriä, niin nuo imuventtiilit, että varmaan tehopuutetta ja ollut ihan senkin puoleen. On ne syvällä näissä muissakin. Pakoventtiilit ei ole ihan niin syvällä, mutta imuventtiilit on melko syvällä, että näähän on melkein voi sanoa sillä lailla, että venttiili on milli jo auki, niin ei ole vielä oikein kunnolla pääse minkään lailla virtaamaan ilmaa sisään, ne on niin syvälle kulunut, että varmaan sekin aika paljon on vaikuttanut tuohon tehoon. Siinä on nyt varmaan millin verran venttiili auki tuossa ja siellä ei ole vielä, se ei ole vielä niin kuin pääse virtaamaan oikein kunnolla ollenkaan. Niin, joo, semmonen juttu. Kyllä tähän varmaan vähän voimaa saadaan lisää. Katsotaan nyt miten tässä käy, että saadaanko vai eikö. Miltä se rupee nyt näyttää. Männät pitäisi etsiä ja venttiileitä ja kaikenlaista osaa. Siinä on nyt vähän niin kuin tiedossa suurin piirtein mitä ruvetaan osia etsimään. Ja ruvetaan hommailemaan osia ja sitten koneistamolle pitäisi ruveta viemään tavaroita ja siitä tämä homma etenee. Vähän pakosarjaa pitäisi tuonne uusia lämpöeristeitä ehtiä ja laitella niitä. Ja kaasarit vaatis huoltosarjaa kyllä, että niissä on sanomista. Ja tuo nokka-akseli pitäisi vähän mittailla ja katella tarkemmin missä kunnossa se on. Ja tämähän laitetaan tohon noin nuo kaasarit, niin täällähän toisessa kaasarissa ainakin on niin kiihityspumput jumissa. Katsotaan, onko sillä bensaa yhtään kaasareissa, niin ei taida olla. Joo, ei. Ei no joo, se ei vaan tänne ruikkaa suoraan, mutta hetkinen, yksi kanava on märkä tosta. Siitä tulee bensaa. Yhdestäkään muusta kanavasta ei tuu bensaa, että joo. Pientä huollon tarvetta on noissa kaasareissakin, että alkaa olla kiihdytyspumputkin niin tukkeessa vai liekka mitä lies niille tapahtuneen. Niin. Joo. Tämmönen pikainen tilannepäivitys pajalta, ei tässä oikein sen kummempia. Nyt on vähän semmonen tilanne, että koitetaan keksiä jostain vaan osia ja sitten koneistamohommia ja sen semmoista. Kyllä tämä tästä. Pikkasen tätä täytyy vähän nyt viilata. Mä en tiedä kenen jäljiltä tää on tää kansi nyt aluperi, kun tää on niinku tämmösenään ollu niin kauan kuin meillä on toi lada ollu, mutta tää on muutamia kertoja ollut irti ja mä oon joka kerta aina vähän katsellut, että se vois vähän parempikin olla. Niin, mä luulen, että mä nyt varmaan oman käden jälkeni jätän tähän sylinterikanteen sitten, että luulisin ehkä saavani tehtyä sille jotain, ettei ainakaan tehot putoisi ihan hirveesti. Toivottavasti ne ei putoa. Mutta, katsotaan nyt, tässä tuntuu olevan taas kiirettä. Joka ilta johonkin päin ollaan menova ollut tässä näin, että toivotaan, ettei tässä aika lopu kesken ihan tämän rakentelun kanssa. Mutta
Ei siinä mitään. Kiitoksia taas. Tämmönen pikavideo tällä kertaa, vähän tilannekuulumisia. Ja laita kyllä, kun mä jotain tossa rupeaa askartelemaan, niin laitan teille taas videota tulemaan. Niin pysykehän kuulolla. Kiitos ja morjes.